tänään meillä on tarkoitus tehdä versotusta. Eli täällä meillä on joitakin valmiiksi jo versoja jo kasvaneet käyttövalmiina. Eli mitkä käy versokasvatukseen? Herne on erittäin helppo kasvi. Sitä voi ostaa ihan ruokakaupasta herneen sitten kuivattuja herneitä. Tässä on esimerkiksi multaan laitettu herneen versoja. Ja nämä on ollut tämmöisiä kasvivalon alla. Kasvaa erittäin tummanvihreänä ja tämä olisi just käyttökelpoista juuri nyt sitten. Sitten meillä on toinen herne pelkässä, ei ole mullassa, vaan täällä on vettä. Ja tämä on ollut ihan ikkunalaudalla luonnonvalossa, mutta niin kuin näkyy, tämä on huomattavasti vaaleanvihreämpää. Ja minä näytän tässä, eli tässä on pelkästään ritilä, jonka päälle on laitettu esi-idätetyt herneet. Ja tässä näkyy, että siellä on pelkkää vettä ja sitten nämä juuret. Tämä on erittäin helppo ja saa puhdasta versoa sitten. Ei tarvitse sitä multaa miettiä, että tulee sitten tuossa verson mukana. Mutta sitten mitä muita voi kasvattaa, niin parsakaali on erittäin tämmöinen ravintopitoinen kasvi. Helppo, myös versotukseen löytyy tämmöisiä suurempia pusseja. Sitten sinappikaali, nopeasti kasvava kasvi, löytyy kansan versotukseen, mitä käy. Sillä tavalla, jos miettii myös, että mistä näitä versotukseen sopivia siemeniä löytyy, niin ihan luontaistuotekaupat, puutarhaliikkeet, siemenliikkeet. Mutta toki on hyvä huolehtia, että ei ole peitattuja siemeniä. Luomusiemenet esimerkiksi on erittäin hyviä. Tässä on esimerkiksi salaatista vuonankaali, ihan tämmöistä tavallisesta siemenpussista laitettu. Ja sitten punajuuret on kanssa erittäin tämmöisiä värikkäitä ja sillä tavalla hyvin näköä antaa myös salaattiin esimerkiksi sitten. Ja tämäkin on tavallisesta siemenpussista laitettu. Mutta näitä eri vaihtoehtoja voi katsella, että joko omista siemenvalikoimista tai tosiaan ihan ruokakaupasta näitä herneenversoja, että niitä ainakin löytyy sitten. Eli mitä voi kasvattaa sitten versotukseen, niin tämmöisiä isompia siemenpusseja on saatavilla siemenliikkeistä, esimerkiksi vihannesportulakka, sinappikaali, parsakaali, vihanneskrassi, auringonkukka, sitten esimerkiksi mangoldi, punajuuri ja sitten ihan tämmöinen tavan ruokaherne kaupasta sitten käy. Mutta sitten on hyvä muistaa, että peitatut siemenet ei käy, eli ne on käsitelty siemenvaiheessa tämmöisillä torjunta-aineilla. Ja toki kaikki kasvit ei käy sitten. Esimerkiksi tomaatti on tämmöinen versokasvatukseen, se on hyvä muistaa sitten. Eli mitä versotukseen tarvitaan? Tietenkin siemeniä on hyvä olla. Ja sen verran ennen kuin lähdetään multaan laittamaan, niin siemenet on hyvä etukäteen liottaa. Sitten multaa, kylvö, taimimultaa tai sitten kaktusmulta, käy tämmöinen vähän ravinteinen multa. Sitten tietenkin vettä ja sitten erilaisia astioita. Nämä tämmöiset viinirypälebrasiat, missä on kansi jo valmiina, niin nämä käy erittäin hyvin. Mutta sitten toki kotona on aika kiva, jos on jotakin koristeellisiakin astioita, kauniita ruukkuja tai vanhoja vuokia, mitä voi käyttää, niin myös tämmöisinkin voi sitten tehdä tämmöisen versokylvöksen sitten. Mutta aloitetaan melkein ihan käytännön toimista. Minä huuhtelen nämä, eli laitan tämmöisen siivilään. Ja suurin piirtein esimerkiksi kourallisesta herneestä riittää. Mulle tuli jo vähän enemmän, tässä aika reilu satsi, johonkin 20x30 multa-astiaan. Ja minä tosiaan nyt huuhtelen nämä tähän etukäteen. Ja sen jälkeen laitan sitten vatiin nämä ja sitten laitan tänne vettä. Suurin piirtein jos on 1 osa siemeniä, niin sitten 4 osaa on vettä, eli näähän turpoo.
Ja nyt annan olla sitten yön yli tai noin vuorokauden sitten likoamassa, jonka jälkeen voi laittaa nämä siemenet multaan tai jatkaa esi-idätystä sitten. Elikkä tosiaan käytetään taimikylvömultaa, vähäravinteista multaa, ja minä olen etukäteen aina käsitellyt tämän mullan ja tykkään käyttää tämmöisestä muovihanskoja, koska kädet tahtoo aina kuivua. Mutta mullan kostutuksen teen ihan käsin, eli kaadan vettä. Sitten rutistelen tämän multaan sitten tämän veden sillä tavalla, että se on kokonaan kostea. Toiset levittää mullan ja kostuttaa sen summutepullolla. Minä tykkään, että on helpompi näin tehdä sitten. Jokaisella on vähän oma tapa toimia. Nyt tää olisi oikein sopivan tuntuinen kostutus sitten tässä. Ja sen jälkeen laitan tätä multaa. Laitan yhden tämmöisen rypäleastian, mitä voi hyvin käyttää hyödyksi. Eli tänne pohjalle, koska näissä on näitä reikiä täällä pohjalla, että multa ei valu, niin laitan tähän sen takia tämän talouspaperin sitten tähän pohjalle. Ja sitten sen päälle noin pari senttimetriä tätä multaa. Osa siemenistä toki voi kasvaa sitten jopa pelkässä talouspaperissakin, mutta se vaatii aika huolellista sitten kosteuden seurantaa. Ja varsinkin suurille siemenille ehkä paremmin sitten se multa on sitten. Ja voisin oikeastaan tuohon laittaa tähän sitten ruukkuun kanssa osaan. Tässä ruukussa ei ole pohjareikää, että vaatii hyvin huolellista sitten kastelun seurantaa, että ei kastele liikaa, että ne ei homehdu sitten. Aina jokaisessa astiassa on omat etuunsa. Nyt siinä on sopivasti sitten. Ja sitten sen jälkeen laitetaan esimerkiksi nyt herneen versoja sitten tähän ruukkuun sillä tavalla, että ne on vieressä. Ja koska nämä on esi-idätettyjä, niin varovasti vähän painellaan tuohon pintaan sitten. Eli siemenet laitetaan tähän viereen varovasti ja voi joko lusikalla tai kädellä kevyesti painaa tuohon multaan sitten kiinni. Nämä voi jättää myös tämmöisenäänkin, että niitä ei peitetä, mutta sitten kosteudesta täytyy huolehtia hyvin. Mutta herne on sen verran iso siemen, että minä hyvin kevyesti peitän näitä. En mitenkään kovin paljon laita, mutta vähän, että se kosteuden säätely on silloin parempi. Ja laitan tuon elmukelmun kevyesti sumutan sumutepullolla. Sitten peitän tällä muovilla, että se kosteus ei haihdu, mutta missään nimessä se ei saa olla ilmaton ja sen takia teen ihan tämmöisiä selkeitä reikiä tänne, että se ilma vaihtuu ja silti on hyvä välillä niin kuin tuulettaa tätä, että otetaan tämä pois ja laitetaan takaisin, että se ei vaan lähde homehtumaan, mutta silti lisäksi kosteudesta huolehditaan. Eli kun näitä leikataan, niin siellä on hyvä jäädä se yksi kasvulehti, että sitten saadaan se toinen sato vielä sitten tästä herneestä. Nämä on oikein hyvän kokoisia, eli verso varsinkin herneellä leikataan kun se on 10-15 senttimetriä korkuisia sitten, mutta toki sitten pienempiä leikataan vähän jo aikaisemmin. Näyttää oikein mehukkaan.
Versoja voi kasvattaa erilaisilla kasvualustoilla. Talouspaperin päällä voi joitakin pieniä siemeniä esimerkiksi kasvattaa. Silloin saa puhtaita versoja. Ja nyt minulla on tässä vihanneskrassia. Leikkaan sopivan kokoisen palan tähän rypälärasiaan. Laitan varoille vielä toisen talouspaperin, että kosteus pysyy sillä paremmin. Ja sen jälkeen kostutan, nyt laitan pikkasen kastelukannulla ja sitten lopun kostutuksen teen vielä tuossa sumutepullolla, että se varmasti tulee. Nyt taisi vähän liikaakin hurahtaa tähän, mutta se ei haittaa sitten. Liikakosteus toki ei ole hyväksi versoille, koska sitten ne herkästi homehtuvat, mutta semmoinen sopiva kosteus. Siemenet on hyvä etukäteen liottaa vedessä. Eli pienet siemenet voi olla yön yli, mutta sitten suuremmat tai kovakuorisemmat voi olla 1 vuorokauden. Ja sitten jos haluaa nopeuttaa kasvun lähtöä, niin sitten voi esi-idättää. Eli liotuksen jälkeen siemenistä kaadetaan vesi pois ja sillä tavalla laitetaan tähän esimerkiksi muovi, missä on reikiä, että se ilma vaihtuu. Ja sitten välillä voi heilautella ja katsoa, että ne ei kuivahda. Ja tässä on esimerkiksi ollut nyt vuorokauden ajan esi-idätyksessä, niin tästä huomaa, että täällä on jo pienet juuren alut työntymässä. Eli tästä lähtee hyvin nopeasti. Ja sitten jos täällä on jotakin tällaisia puolikkaita, mitkä ei idä, niin nämä on helppo täältä ottaa pois. Mutta tässäkin on kyllä juuren alku tulossa sitten. Ja sen jälkeen sitten minulla on tässä valmiiksi liotettuja vihanneskrassin siemeniä. Ripottelen tämän siemenet tähän pinnalle. Nämä on jo vähän tämmöistä osittain vähän jo limamaistakin sitten, että liotessaan sitten. Tässä tuli aika reilu annos sitten. Eli näin täällä on vieri vieressä. Ja sen jälkeen sitten vielä sumutan kevyesti. Laitan nimilapun, että muistetaan, että mikä siellä on.